Wechseln ist aus dem Mini. Nein. Darf ich hier mit mir? Ich hier mit mir. Ja, nein. Nur ein Ritter West. Oder. Oh, nein. No, è citato l'assa. Noin. Sitten lähdetään maanalle. Saadaan uuni tehtyä sitten. Se tätä kuoli, niin se on siellä vielä. Kivellä tulee. No niin. Tää kivimäärä riittää. Niin kun siihen tarvii 8. Noin. Mentiin. Mitä mä teen, jos nuori kuolee? Ehkä toi riittää mukaan. Otetaan crafting table mukaan. Ja se noin. Ai niin, otetaan nuori palaa täällä. En halua kuolla. Pikku. Toimi. Tuo vuorena tarvitaan. Ai. No niin. Se on kuoli. Että jos ei tässä mitään järkeä, niin laittakaa kommentteihin, niin mitä pitäisi tehdä seuraavaksi. Seuraavalla videolla. Että kannattaisi muistaa tekemistä. Tässä et saa edistyttää vähän enemmän. En tiedä, ketkä katsoo tätä. Näitä videoita. Ai. Siis meitä on 2 tekijää. Markus ja minä tehdään molemmat tähän näin videoita.
samalle kanavalle. Ollaan niinku parhaat kaverit tehdään eniten videoita, mutta mä teen yleensä ne videot ja sitten se laittaa Markus Panu aina sinne YouTubeen. Sinne niin, mitä ihmettä. Silleen. Tässä tulee vaan lyhyt video tällä kertaa. Koska en tiedä miksi, mutta siksi tulee vaan. Rotko! Ai. Okei, ui, se on meri. No muuten, miksi mä edes menin tänne ratkoon? Mä kuolen tänne. Ei, ei. Hei, hei, hei. No niin, päästä mut ylös. Ui, ei, ei. Tässä näin, moikkaa.